Moi. Elikkä siis, mulle sille mitenkään, tai mä en väitä mitenkään vastaan, mutta siis kun kukaan ei oo näköjään kattonut mun videoita, eikä oo kommentoinut, sun tyhmä kamera on tällä. Niin, siis en mä siitä mun kamerasta. Niin mä ajattelin lopata, koska ei mun videot silleen niinku ketään varmaan kiinnosta ees, kun mulla on vaan 2 videoa silleen. Mä ajattelin, mä teen enemmän videoita, jos joku jos yhdenkin kerran johonkin mun videon kommentois. Mut siis en mä mitenkään väitä vastaan itsellekään, että sori nyt jos joku laittais vaikka tähän videoon, että no sori nyt vaan jos mä en kommentoinut. Siis en mä mitenkään väitä vastaan, mut kun ei tunnu vähän kivalta, kun kaikki muiden videoita katsotaan paitsi muun. Onks mä jotenkin surkee? Sano vaan ihan tuossa kommentissa ihan suoraan, että onks mä surkee, että niin. Mä oon kumminkin vasta 11-vuotias, niin. Mä alkaisin pian tekee jotain sarjaa mun kännykällä. Se on tosi hyvä kännykkä. Nokia Lumia 520. Mä laittaisin tähän mun YouTube-käyttäjälle, mut en mä voi ennen kuin joku kommentoi mun yhteenkin videoon. Toivottavasti joku kommentoi. Moikka!